aamuyöllä 3 aikaa, niin herättiin siihen, kun palovaroitin alkoi huutaa todella lujaa. Ja pomppasin pystyyn ja katsomaan, että mistä moinen huuto tulee. Ja huomasin, että yksi huone oli tai huoneen nurkka oli ihan tulessa, avoliekit. Huoneen nurkka oli ilmiliekeissä, se lattia oli ilmiliekeissä, savua oli katorajaa, se oikeastaan niin kuin ihan kasvokorkeudelle asti niin kuin tosi paljon. Et se oli ihan niin kuin tosi kyseessä ja ihan sekunneista kiinni, että se ei olisi levinnyt pitemmälle se tulipalo. Kun hälytys tuli tauluun savuhälytyksenä, niin otettiin se siitä ihan normaaliin käsittelyyn ja toimenpiteiksi aloitettiin tietysti tämä ensimmäisenä yhteys paikan päälle asukkaaseen. Ja sitten myös varmistettiin kuvista, että kun savuhälytys kyseessä, että minkä näköistä siellä paikan päällä on. Ensin oli vaan silleen, että okei, joku vikatilanne tai jotain. Ei sitä niin kuin osaa ajatella, että olisi niin kuin aito oikea tulipalo. Ja sitten kun se oli 3 aikaan yöllä, että sitä oli niin kuin vähän, tai oikeastaan aika paljonkin niin kuin unenpöttöläisenä. Kävi ilmi, että siellä oli ihan todellisesta hälytyksestä kyse, että siellä oli tämmöinen termostaatti, joka oli sitten alkanut käryämään keskellä yötä, aiheuttanut savua ja savuhälytyksen. Hälytyskeskus niin soitti. Ei ollut kuin ihan muutamia sekuntia, niin puhelin soi. No vaimo sanoi jälkeenpäin, että oli mukava, miellyttävä ääni, että tosi rauhallisesti niin kuin, osasi ohjeistaa häntä, kertoa mitä pitää tehdä ja ilmoitti, että soittaa hätäkeskukseen. Sillä on iso merkitys, koska siinä tilanteessa niin kuin, se, että alkaa niin kuin, näppäilee 112 ja selittää, että missä asutaan ja mitä on tapahtunut, niin se on niin kuin helpotus, että tämä verisuuden hälytyskeskus soitti. Teknologialla ja kameroilla on siinä mielessä tosi tärkeä merkitys, koska niillä pystytään varmistumaan siitä, että kun tässäkin tilanteessa asiakas oli unelias, eikä hänellä välttämättä ole herätyksen jälkeen selkeä eikä kuvaa vielä siitä, muuta kuin sen verran, että on savua asunnossa. Pystytään varmistamaan se, että mikä siellä on tilanne kuvatallenteen kautta ja siitä kuka sitten välittää tämä tieto eteenpäin. Pahimmillaan oltaisiin nukuttu ja kuoltu siihen savun aiheuttamaan hapeenvajaukseen. Jäi semmoinen olo, että on tullut niin kuin tehtyä työtä, millä on ollut jotain niin kuin merkitystä. Sen takia me tehdään tätä hommaa, että saadaan vältyttyä isommilta vahingolta rajattua vahinkoa ja välitettyä oikeaa apua paikalle silloin, kun sitä tarvitaan.